Nyt me mennään päällikkötontun luokse. Päällikkötontun erottaa tosi hyvin, kun se on ihan saman näköinen kuin pomotonttu. Ne on identiset kaksoset. Okei. Okay. Hello, hello, hello. Pomotonttu lähetti mut. Sun luo päällikkötonttu. Ja tässä olisi nyt ne lahjat, joiden pitäisi olla valmiita jouluaattona. Sopiks? Joo. Katsotaan vähän. Hienoja. Tällaisia kuin lapset osais muutenkin toivoa ja kaikki vanhemmatkin, kun toivois tämän tyyppisiä lahjoja. Tehdä silleen, että mä laitan tämän omalta osalta eteenpäin. Niin, hallata herätysharjoitus. Ottakaa omalta osalta tästä kopiot itse ja toimittakaa kopiot tuota. Tavarat on tulle, tukka ja partat on tulle ja vielä mestarit on tulle ja mikä se yksi oli? Rahat on tulle. Heti vaihdu.